Auttaakseni kysyttiin? Hei, oikeesti mun tää nyt lähtee. Eetu, oikeesti nyt. Kyllä me kerätään sit, kun mä tuun takas. Aha. No hei, hyvää lentoa. Kiitos. Laita mulle viestiä, kun tässä on perille. Joo, moikka. Moikka. Moi, ihana nähdä. Niin onkin tässä. Onko ollut kiva lähteä taas työreissulle? Saa vähän vaihtelua. Minkälainen hotelli meillä on varattuna? Ei oo totta. Lento on peruuntunut jonkun hiton lakon takia. Siis tää on niin tätä meidän tuuria. Sä oot kyllä maksaa koko päivästä palkan meille. No todellakin. Vähän kyllä harmittaa kieltämättä. Mut Eetu ei kyllä harmita. Ei tainnut poika tietää, että saa vielä tänään seksiä. Mitä nyt? Joku pöllii mun auton. Täh? Oikeesti? Moi, missä sä oot? Kotona. Mitä nyt? Löysin Eetun pettämästä meidän kotolta. Hei, tuu meille. Ramikaa jo Kotona niin saadaan jutella sitten rauhassa. Okei. Mä oon vartin päästä siellä. Moi. Moi. Miten sä voit? En mä oikein tiedä. Musta tuntuu, että mä en niinku pysty keskittyä mihinkään. Mut ihan ekana mä haluan nyt kylmän juotava. En olis Eetusta uskonut. Siis mä kun luulin, että mulla Ramilla menee huonosti. Se on aina pitkillä työmatkoilla ja poissa kotota ja väkisinkin vaan tulee mieleen, mitä kaikkea se voi tehdä mun selän takana. Moi kulta. Mulla on sulle... Mia on täällä näin. Eetu on pettänyt sitä ties kuinka kauan. Miten se voi olla mahdollista? Mä luulin, että niillä menee kaikki ihan hyvin. Sitä mäkin ihmettelin, mutta se oli yllättänyt se jonkun hutsunkaan niitten makkarista. No just. Hei, mitä sulla on siellä? No mä olin kyllä miettinyt, että jos me vietetään 2 keskistä aikaa. Ei. Ihania. Mut sitä on pakko siirtää. Sitten kun toi Mian tilanne helpottaa, niin keksitään sit jotain kivaa yhdessä. No, kai me voitais lähteä trinkeille ja pyytää Mia messiin. Joo, tehdään niin. Arvaa mitä? No, Tänään lähdetään baariin. ei mulla ole kyllä yhtään sellainen fiilis. Hei, todellakin. Sä tarvit nyt jotain muuta tekemistä kuin masistella siinä sohvalla. Kysytään, jos tuo Laura Kimmokin lähtis mukaan. No moikka. Hei, lähdetkö meidän ja Mian kanssa käymään baarissa? Mia tarvis nyt vähän piristystä, mutta se nyt on pidempi juttu. Mitä? Missä sä oot menossa? Me ollaan menossa. Mia, Maija ja Ramin kanssa käymään muutamilla. Muutamilla. Käy. Kiitti, kun ilmoitit mullekin. No justhan mä kerroin. Miten se punaimekko? No eiks tää ois parempi?
Vasen vai oikein? Ehdottomasti vasen. She doesn't breathe, she doesn't leave when she's with you. She scratches. Iltaa. Hei, anteeksi, mutta juomien ei valitettavasti saa mennä sisälle. Sori. Mä käyn hakemaan meille juomaa. No moi. Oho, Onpas täällä hyvän näköinen vastaanotto tänään. oho, kiitos samoin. Kai me saa tehdä samalla tavalla. No, jos sä uskallat. Kovasti tekis mieli, mutta mä en nyt pysty, kun mä oon töissä. No myöhemmin sä uskallat. Ei mitään, hauskaa iltaa. Moi! Moi. No mitä on tapahtunut? Et arvaa. Ensinnäkin Eetu on kusipää. Mitä nyt? Siis se nussi jotain horoa, mutta mä en oikeasti halua puhua yhtään siitä nyt. Me ei mitään keksinyt jotain muuta, millä me saadaan Miian ajatukset muualle tästä kaikesta. Hei, mä keksin. Mä vien sut hyppää laskuvarjohyppyyn. Pien pätkä vapaa pudotusta, sä et mieti Eetua etkä mitään. Miia kaipaa ehkä nyt vähän jotain muuta. No, toisaalta olisi ihana hetki olla ajattelematta mitään. Mä sanoin. Mitäs sulle? Moi, Krisse. Mä voisin ottaa 2 bissää, 3 siideriä, 5 fisua ja sit sun puhelinnumero. Aha, mitäs sä menisit sillä viimeisellä tehdä? Mä ajattelin, jos lähettäis ensi viikolla vähän Venäjälle. Vai niin sä ajattelit? No, mitäs sanot? Mä soittelen, niin katsotaan. Mä arvasin, että siinä miehessä on jotain mätää. Onhan se ehkä vähän sellainen itsekeskeinen kaveri. Kyllä toi tuli aika puun takaa. Mulle ei tulisi tuollainen mieleenkään. Sä ootkin niin kultainen. Mäkin mä nyt on ihan omaa luokkaa. Voi kun meikää vois monistaa. Kattokaa, kenet mä löysin. Terve. Moi. Mä kuulin, että tarvitaan vähän piristystä. Todellakin. Hei, me ei muuten varmaan vielä esitetty. Mia, Teemu. Terve. miten sä ajattelit piristää? Itse asiassa me juteltiin tuossa vähän Ramin kanssa, että kiinnostaisiko sua tai itse asiassa totta kai kaikki teitä, niin lähtee pikku reissuja ensi viikolla. Mihin sä veisit mut? Tai no, meidät. Tää nimi nyt ei kauhean houkutteleva ehkä, mutta onko teistä kukaan koskaan kuullut tällaista paikasta kuin Tuomionsaari? Tuomionsaari? Hei. Mä tiedän ton story. Se on se... Eikö se oo se, kun se skidi jäi sinne saarelle? Tai just se. Kuunnelkaas tää. Vuonna 1962 perheeseen syntyi lapsi. Rakastavat vanhemmat, maaseutu, tietysti kaikki täydellistä. Sitten vähän myöhemmin tähän perheeseen syntyi toinen lapsi. Tää poika oli tosi mustasukkainen siitä vastasyntyneestä sisaruksesta. Erään yönä tää poika ei saanut unta. Odotti, että koko muu perhe nukahti. Hiipi hiljaa siskonsa huoneeseen ja poltti oma siskonsa. Tää isä päätti ottaa oikeuden omiin käsiinsä, souti pojan suvun sellaiselle vanhalle hylätylle saarelle ja jätti poikansa mökkiin kuolemaan. Okei. Tonne pitää lähteä käymään. Mitä? Ei todellakaan mennä. Eikö sä halua tehdä aina kaikkea jotain tollaista hullua? Ei toi oo mitään hullua. Vähän jännitystä, vähän excitementtia. Toi nyt on vaan tommonen urbaani legenda. Eiks meidän pitänyt keksiä jotain hauskaa? Mä oon mukana. Hei, jos Miakin lähtee, niin kyllä mäkin lähden. Lähdetään heti huomenna. Ei kun meidän piti lähteä mun sukulaisten luokse Lahteen. Hei, tää on nyt just sellaista tekemistä, millä Mia saa ajatukset muualle. Hei, siitä tulee hauskaa. Lähtisit nyt. Sun on pakko. No kai me sitten mennään. Sä oot ihan paras. Mut jos siellä näkyy ihan mitä tahansa merkkejä, että siellä on joku, niin sitten me lähdetään heti pois. Joo. Hei, mä voisin saada mun faijalta veneen lainaa. Mulla on huomenna töitä, mä en pääse, mutta mä voin lähteä sitten sen jälkeen. Mä lähden soittaa faijalle heti. Joo, itse asiassa munkin pitää mennä tosta takaisin töihin, niin nauttikaa illasta ja tuu ihmeessä juttelemaan kaveris kanssa vähän lisää. No, mä tuon saman. Hei Teemu, et sä sais jo huomista vapaaksi, niin me voitais lähteä samalla kyydillä. Täytyykö kysyä Timolta? Ota. Timo. Joo. Jaha, kato. Mites teidän ilta on mennyt? Hyvin. Me tarvittais toi Teemu huomenna meidän messiin. Ja mä olen Maija muuten. Timo? Läheksäkin mukaan? Minne?
No Tuomiosaarelle. Sinne mä en kyllä. Tiedätkö, mun on pakko sanoa, että sinne mä en kyllä lähde. Se on jotenkin ehkä vähän turha kolkkopaikka. Mut hei, miten se huomenna työvuoro? Joo. Pystyisikö tekemään mun puolesta, niin pääsis sitten tyttöön kanssa vähän reissuun. Voin mä heittää sen mun duunin vuoron jälkeen hetilläkin. Mä ajattelin muutenkin lähteä vähän ajelemaan. Ja sittenhän sä voit jäädä hetkeksi meidän kanssa. Olisi kiva muutenkin tutustua paremmin. No katsotaan. Ai, eikö sä uskalla? Mitä helvettiä, sähän flirttailit ton jäpän kanssa. No, olihan se nyt aika komea. Siis, näetkö sä ne käsivarret? Se olisi voinut napata mut heti syliin. Venä hommattu. Loistavaa, Rami! Yes! Ja se Miian poka tulee sitten perässä sinne. No niin, hyvä herrasväki. Hei, kuulkaa, me ollaan pikkuhiljaa pistämässä paikkoja kiinni, niin jos te haluatte kyytiä, niin mä voin heittää teidät sitten vaikka tästä, kun mä itse kanssa lähden. Kyllä mulle sun kyyti kelpaisi. Sen mä uskon. Oot tehnyt sen kyllä hyvin selväksi tämän illan aikana. Mites muut? Me voidaan ihan Lauran kanssa kävellä. No me voitais kyllä Raminkaa kyyti huoliin kotiin, mutta ei samanlaista mitä toi Miia on vailla. Hei, kiitos kyydistä. Ei mitään. Hei, nähdään sit sunnuntai. Joo, nukkukaa hyvin. Niin, kuule prinsessa. Kiitos. Mm. Ootte kyllä aika hyvän näköinen ukko. No itse asiassa toi oli kyllä mulla tiedos jo, mutta ei mitään. Kiitos kehusta. Ja pakko myöntää, että kysekin on aika vetävän näköinen mimmi. No, katsotaan kuka vetää ketä, kunhan sä pääset sun poikaystävässä kyydille sit perässä. Tällainen vitsiniakka vielä. Mm. Ei musta tuntuu, että mun pitää lähteä tonne sisälle ennen kuin on yhdet käynyt. Tiedätkö, ei sun tarvii. Sä voit lähteä vaikka mun luo. Kyllä sun pitää jotain, mitä sä ootat. Ja me lähdetään jo aamulla aikaisin ajaa. Niin, kapitaan. No, mutta me nähdään heti sunnuntain ja me pidän sulle paikkaa mun teltassa. Kai mun on sit oikeesti pakko tulla, että kuka kalastaa vie mun paikkaa. Nimenomaan. Noniin, Yes. moikka. Hyvää yötä. Hyvää yötä. No huomenta, prinsessa Ruusunen. Huomenta. Onks nyt muka aamu? No alkaa olla päivä jo. Meni aika myöhäiseksi eilen. Tuo mulle edes bisseton veden tilalle, niin mä pääsen helpommin täältä ylös. Rami, tuo Miialle pisse. All right! Tässä saa olla kaikki. Eiköhän. Huomenta päivää. Huomenta. Mikä on olo? Joo, vähän väsyttää, mutta eiköhän. Tää tästä. Kato juomakin. Kiitos. Eiköhän sit lähetä. Sehän piristyy. Pikku hiljaa. Kai tässä pystyy jo ajaa. No niin, Tiko! Seikkailu alkaa. Älä sit Mia lääkitä sitä juomaan. Hei, tähän autoon saa laikuttaa niin paljon kuin haluaa. Nyt kuulet asiaa. Hei Kimmo, laita vähän kovimmalle musiikkia. Mihkäs keikalle se Kimmo on lähdössä? Mulla on nuotioskit aina mukana. Osaat sä muka soittaakin? Osaaks mä soittaa? Kun meitsi rupee soittaa ja ääni kähenee, niin mimmeet paatteet vähenee.
Näytä sitten karttaa, missä päin me oikein ollaan. Ja mennään uimaan. Lauke, tuu säkin. Tarkeneeks siellä? No tarkenee, täällä on ihana raikasta. En mä taida. Hei, tuolla on joku tyyppi. Ai missä? En mä ainakaan näe mitään. Me löydettiin Kimmon kanssa oikea mesta, hei. Voidaan jatkaa matkaa. Yes. Vitsit, onpa nätti paikka. On. Hei, eikö me tähän lääniin voida pystyttää teltta? Kimmo vois kyllä pystyttää telttansa ehkä muualle kuin mun eteen. Kimmo pystyttää telttansa nyt ihan vaan tänne. Pervot. Mihin meillä on viriliolo? Mitäs, menisikö sä alkaa etsiä uutta kämppää? No pokkohan mun on. En mä sen kusipaalua enää mene. No, mitäs sä menisit vaan hetkeksi porukoille? Ei mun hermot siellä kestä. Kyllä mun täytyy etsiä joku oma kämppä. Tai varmaan Tiinan luokse mä voin mennä hetkeksi aikaa. Harmi kun meilläkin on niin ahdasta ja myös ne omat ongelmamme siellä. Lähtisikö jompikumpi teistä munkaan pissalle? Mä voin lähteä. No ihan hyvin sä olisit voinut mennä. Ei siellä mitään oo. No varmana me yksin. Eiköhän tää ole ihan tarpeeksi semmonen paikka. Ei kukaan näe. Eiköhän, pidä se vahtia. Joo. Ootat sä huomista, kun Teemu tulee? No kieltämättä, mutta mä en kyllä ihan hirveästi muista Teemusta mitään. Kai se ihan komea oli. Sä olit kyllä aika jurrissa. No joo, vähän kyllä hävettää, mutta toivottavasti mä en nolannut itteeni pahasti, että se oikeesti tulee tänne. No et sä mun mielestä ainakaan nolannut. Eiköhän se ole sen duunissa nähnyt humalaisempiakin. Mua kyllä vähän jännittää sen kohtaaminen, että toivottavasti mä en sanonut mitään tyhmää tai pahaa. Kuuluuko tuota jotain? Tässä oli joku, joka tarkkaili. Missä? Kuka? Missä Mia? Se oli kyllä äsken mun perässä. Älä katso. Ja sitten? Ootko kunnossa? Mitä se tapahtui? No en minä tiedä, Laura kai näki jotain ja jätti yksin tonne mut kyykkimään. No Laura on jo leirissä. Mene sinne, mä käyn tsekkaan. No ei se mitään ole. Missä Kimmo on? Mitä sä oikein näin? Siellä on joku tyyppi. Se tarkkaili meitä. Se oli ihan siinä meidän edessä. Hei, se on vaan tarina. Ei se Jeppe ole voinut selviytyä yksin kaikkiin näitä vuosia. No miksi ei? Saatana! Se on kallis kitara! Älä jumalauta enää ikinä
teet tolleen? Mä melkein paskoin housuun. Tää roikku tuolla metässä, aika creepy shitti. En ihmettele, et säikäitte. Siis sä löysit ton paskasen säkin jostain metsästä ja laitoit sen päähäs. Hyi, että sä oot ällöttävä. No eiks tää ois niinku se hetki, milloin vähän desinfioitais? No kyllä. Ai saatana. Kimmo! Kimmo herää! Mitä? Kimmo tuolla menee jo. Ei siellä mene yhtään mitään. Mä oon ihan varma, että mä kuulin. Herää nyt! Sun pitää oikeesti rauhoittua tuossa mielikuvituksessa. Mä en kuule mitään. Sieltä kuuluu askelia. No mä menen kattoo. Mitä sä täällä teet? Laura luuli taas, että joku vaanii meitä. Mä oon stressannut, että mihin mä oikein muutan. Mä oon niin pettynyt itteni, että mä en kelvannutkaan sille. Hei, se on pelkästään Eetun syytä. No mut jos se onkin mun vika. Mä en riittänyt sille ja silloin ties kuinka kauan ollut jotain toisia. Silloin raha ja kusi noussut päähän. Se luulee, että se voi käyttäytyä ihmisiä kohtaan ihan mitä se haluaa. Miksi ei kertonut se haluistaan? Niin me oltais puhuttu. Älä mieti sitä itse. Mä en halua nukkua yksin. Mä haluan Teemun tänne. Mene tonne Lauran viereen. Kävisikö se oikeesti? No totta kai. En kyllä mä yhden yön pärjää yksin. Kiitos. Ai sä oletkin vaan sinä. Missä Kimmo on? Kimmo meni mun telttaan yöksi, kun mä en halua olla yhtään yksin. No sä voit olla täällä mun kanssa. Kiitos, tässä on hyvä olla. Onpas täällä ihana ilma. Joo, on. Nukkuuks muut vielä? Ilmeisesti. Mun tekis mieli lähteä kattelemaan vähän paikkoja. Lähet sä? Vaan. Kiva pikku biitsi. Hienon näköistä. No, kumpiakaan vedes. Tarkeneksia? En mä oikein tiedä. No, missä te ootte ollut? Käytiin vähän katteles mestoa. Ai te kävitte uimassa? Joo, me löydettiin aika kiva hiekkaranta tuolta, niin pulahettiin samalla. Siellä oli raikasta vettä. Hei, lähdetäänkö vähän pidemmälle tänään katsoa paikkoja? Tiedä mitä jännää sieltä löytyy. Ois makeeta löytää se hylätty mökki. Mä jään kyllä ottaa ainakin Teemuun, jos se tulisi vaikka sillä väliin. Hei, se näkee ton veneen tuolla. Kyllä se tietää, että me ollaan taas jossain lähellä kävelemässä. Mä haluan silti jäädä odottaa sitä. Ja me kerätään Teemun kanssa sit kierrellä ja se on sit ainakin turvaamassa mua. No hei, mä käyn nopea vaihtaa paidan, niin lähdetään. Noniin. Rock on.
On täällä jotkut ollut. Ja näköjään roskatkin vaan jätetty tänne. Täällä on tainnut jollain parisuhde päättyä. Eikö nyt vaan lähdetä menemään? Joo. Hei, kattokaa. Onko se toi? Ei varmana mennä tonne. Totta kai mennään. Se on vaan hylätty mökki. Mitähän tuolla on? Hei, voitaisko me mennä takaisin Miian luokse? Täällä ei kukaan ollut vähän aikaa. Tää pölykin on varmaan 60-luvulta. Laita se rasia pois. Okei, tää on creepy shittiä. Lähdetäänkö jo pois täältä? Moro! Sori, me luultiin teitä yksi toisiksi. Moro, ei mitään. Ketäs te sitten etitte? Mietitään me kavereita, niitä pitäisi leiriytyä täällä jossain. Eikä mä ajateltu, että täällä on ketään muita. Ette te meitä haittais, vaikka jäistikin vähäksi aikaa. Joo, mä oon pahoillani, hei, meitä oikeasti otetaan, mutta mä voisin ehkä tulla ilmassa käymään. Niin. No tulkaa ihmeessä. Me leiriydytään johonkin tähän. Tervetuloa. Nähdään. Maija! Rami! Moi, sä tulit. Mä lupasin. Terve. Terve. Haluatko nähdä? Moro. No, mites täällä on ensimmäinen yö nukuttu? Hyvin. Ja ilmeisesti ei murhaaja sitten vienytkään sua. Tässä mä oon. Mites muuten meikäläisen teltta? Missä mä nukun täällä? Siis sun teltta. Sä joudut tai siis pääset mun telttaan. No, toivottavasti mä selviän.
No katsotaan selvitkö. Ja jos sä et osaa käyttäytyy, niin sä nukut ulkona. Oho. Älä muuten sano, että sä oot siellä Mimmi mikä kuorsaa. Vittu mikä ei, no en todellakaan. Paskajahontaa sä saat nyt vuorostas kuunnella muutaman päivän. Mä oon jo onneksi tottunut tuon. No mut hei, come on. Kai jää nyt tulee kanssa. Ahun tänään. Dude, mähän sanoin sulle, mä en siihen rantaan astu. Ei, mutta ihan oikeesti. Tää on mun periaate. Eikä tää nyt oikeesti ollut ketään pyörimässä. Ei, Laura nyt koko ajan kuvittelee jotain nähneensä, mutta ei tää ole mitään. Mut hei, hetki ihan vakavasti. Pitäkää oikeesti silmät ja korvat auki. Tiedätkö, mitä kaiken maailman pervoja täällä oikeesti liikkuu. Ja siis oikeesti, jos täällä on joku pervo meikäläisen lisäksi, niin mä lupaan, että mä pistän sen uintimatkalle kuule täällä. No hyvä, että sä oot turvaamassa mua täällä näillä käsivarsilla. Todellakin, mä lupaan. Koko yön turvaan sua niille. Hyvä. No mut hei, pitäkää hauskaa munkin puolesta. Ja mitäs me tehdään sen palumatkan kanssa? Tarvitsetko kyytiin? Ei, Teemu kyllä pääsee meidän kyydeltä takaisin. Okei. Pitäkää hauskaa. Ja yksi juttu vielä. Muistakin sitten tulla ajoissa, ettei mun tarvitse olla yksin duunis. Mä lupaan. Hei, kiitos vielä kyydistä ja aile varovasti. Eipä mitään. Palataan. Olkaa ihmisiksi. Ollaan. Noniin. Moi moi. Moi. No katos, Teemokin on päässyt. Miia onkin sua vähän ootellut täällä. Moi. Moi. On tässä vähän aikaa teitä. Kerettiin odottelee. Kiva kun päästä. Mäkin pääsen ehkä Lauran viereen telttaan yöksi. Sori Kimmo, että mä vein Lauran viime yönä. Ei mitään. Meitä nukkuu monta yötä yhdessä. No hei, nyt kun me ollaan kaikki täällä, niin voitaisko mä ottaa malja? Oikea vai vasen? No, ehdottomasti vasen. On kiva juomi olla nuotiolla viimeisellä tuomiolla. Jalkasläpät. Nouha, että me tarvitaan tätä, eiks niin? Pakattiin jolla ja suosiolla. Ollaan hunningolla. Murheet jätä kuule tämä. Lämpö Kimmon sormien. Siis mitä? Mitä? Tultiin rakkauden saareen. Siis mitä? Mitä? Luulen monen täällä saaneen. Siis mitä? Tultiin rakkauden saareen. Hyvä Rambo. Aurinko piiloon astelee. Yöteltä seinät kastelee. Varma hitti. Onks tää joltain sun tyttöystävältä? Tää on itse asiassa, mä oon joskus saanut tämän mun siskolta. Meillä on samanlaista. Ai sulla on sisko? Oli. Se on se on kauan sit kadonnut ja se on sit julistettu sitä kautta kuolleeksi. Okei, anteeksi, mä en tiennyt. Mistä sä olisit voinut tietää? Pitäisikö puhua jostain muusta? Joo. Onko sun lempiväri ollut aina pink? Mitä helvettiä, mikä toi on? Otit sä tän oikeesti mukaas? No, pitäähän reissus nyt aina yksi matkamuisto olla. Siis mitä? Mistä? Me löydettiin se mökki. Tai ainakin joku mökki. Mutta ei huolta. Siellä ei kukaan asunut pitkä aikaa. Ja mun mielestä on aika sympaattinen. No just joo. Voitais Kimmo ruveta lähteä jo nukkumaan? Lää ainakin nukkuu, mut sitä enemmän vie puhelimen tonne Venäjän lataukseen. Tarviiks kenenkään mun puhelin? No, vie mun puhelin. Mä jään vielä ton Teemu ja Miian kanssa juomaan yhdet tähän näin. Öitä. Öitä. Ei tiedätkö mitä? No. Pitäisikö meidänkin mennä tonne puuhamaan? Voidaan mennä nukkumaan. Ai niinku vaan niinku nukkumaan. Nukkumaan. No hei, mäkin meen. On vaan niin ihana katsoa taas, kun sä oot noin onnellinen. No täytyy sanoa, että just nyt on hyvä olla. No niin, öitä. Öitä. Eitä. Eiköhän mekin lähdetä nyt tonne nukkumaan. Nukkumaan. Tiedätkö mitä? No. Nää varmaan pitäisi ottaa pois. Mä luulen, että ne kiristää aika paljon sun päällä. Eikö niin?
Rauhoita nyt, jätetään jotain huomisellekin. Ois pakko. Joo, sulla on jotain mitä odottaa. Kokeilepa muuten ton käden tuolta alhaalta, kun se on ihan hirveestä onnes pää siellä. No, on näköjään, mutta eiköhän se toimi vielä huomennakin. Se toimii ihan koska tahansa. Se on koko ajan vaan. Noniin, eihän tässä ole ongelmaa. Nyt, hyvää yötä. Ei. Tulee, kun sä oot lusikassa, niin älä ihmettele, jos vähän aikaa vielä se tossa vähän saattaa ehkä tökkiä. Se ei oo taskulampu, vaan se on vaan meikäläinen. No, ei se haittaa. Hyvä, että mä tunnen se edes vähän. Ei. Kuule, jos mä otan nämä bokserit pois ja otetaan tästä tää peitto välistä, niin sä tunnet sen vielä paremmin. Teemu, nyt. No. Hyvää yötä. Oikeesti? Joo. Oikeestiko? Katsotaan huomenna. No niin. Hyvää yötä sitten. Hyvää. Mitä vittua? Herätys! Kuka vittu on päästänyt veneen irti? Saatana, joku on katkaissut veneestä köyden. Rauhoitu nyt, hyvä mies. Ei vittu tässä voi mihinkään rauhoittua, mulla on vene hävinnyt. Mistä sä tiedät, vaikka vene olisi päässyt itsekseen irti? Mitä vittua? Hei! Sulla jotain tekemistä tämän asian kanssa. Ei ole mitään tekemistä, nyt rauhoitu. Lopettakaa! Eikä se Teemu riitä jo. Hei, jos me päästään irti, niin sä rauhoitut, älä sekoile Kuka vittu muukaan se veneen olisi päästänyt irti? Ei se nyt varmaan Kimmokaan ollut. No en tiedä, mutta se en ollut ainakaan minä. Joten rauhoitutko, jos päästä irti? Joo. Varmasti? Joo. Kävit sä ulkona? No en käynyt ulkona. Kävikö se? Ei ainakaan mun mielestä. Ei vittu. Tää ei millään puukolla katkaistu, se on katkaistu tällä. Tää on sun kirves. Se oma kirves on tässä nuotiopaikalla. Kuka vaan voinut katkaista sen tällä? Hei, eiks toi on meidän vene? Ei vittu, on toi mun vene. Vittu se on kaukana. Ei tonne kyllä millään ui. Minkä takia te ette soita jollekin, että tulee hakea ton pois tuolta? Eikö meidän puhelimet ole tuolla? Mulla on ainakin oma täällä. Mä soitan Timpalle, että se tulee hakemaan meitä. Saa kinatto pois tuolta. Et ole kenttää. No ei sustakaan saatana mitään hyötyä. Mitä sä nytte? Hae se saatana vene! Osaaks sä suida? Hei, mistä mä voisin tietää, että täällä ei mitään helvetin kenttää?
Mitä jos me lähdetään etsiä joku korkeampi paikka, mistä voisi löytää yhteys? Käy. Ei täälläkään ole kenttää. No, mitä me nyt tehdään? Eilen kun me tultiin, niin me nähtiin täällä 2 muijaa, mitkä tuli soutuveneelle jonnekin toiselle puolelle saarta. Jos me löydetään ne muijat, niin voisi ehkä kysyä niiltä apua. 2 muijaa, nyt sä vasta kerrot mulle, että... Kun me tultiin Timon kanssa kato, niin me luultiin, että te ootte siellä. Ja ne muijat sanoo, että ne rantautuu jonnekin hiekkarannalle tää lähelle tai jotain. Hei, voisiko se olla sama ranta, missä Maija ja Kimmo kävi? Totta. Hei, nyt tehdään silleen. Sä menet takas leiriin, pyydät, että ne näyttää sen rannan, niin me lähettiin ne muijat. Vai pitäisikö meidän kuitenkin mennä? Tiedätkö sä, kun se vene voi olla kuinka kaukana ja oikeesti en mä edes tiedä, missä ne muijat on. Okei, mut tuu sit ajoissa, koska jatketaan siitä, mihin meille jäätiin. Mä lupaan. Hyvä. Ja on varovainen. On säkin. Ja mä lupaan, että mä hyvitän tän sulle. No, parempi ois, jos sä haluat tää sun palkinto, koska sä lähetät nyt vielä yksin tonne mettään. Okei. Näin. Kato! Mitä helvettiä? Mä löysin tällä päähän. Onks tää se toinen vesiskootterijäpä? Missähän se toinen jätkä on? Tulee varmaan kohta etsimään tuota kaveriaan. Mennäisikö me tää pölyä meidän tavarat? Varmaan! Mitä muutakaan se tuolla teki? Pitäisikö meidän lähteä etsiä sitä toista jätkää? Ennen kuin se löytää meidät. Lähdetään vaan. Tää Urpo ei liiku tästä enää mihinkään. Ne on varmaan kytännyt meitä siitä asti, kun me tultiin tänne ja oottanut sopivaa hetkeä. No niinpä. Kolkataan se toinenkin ja viedään niitten vesietti. Saavat sitten miettiä, että millä pääsevät kotiin. Pitäisikö meidän kääntyä takaisin? Jos se sen kaveri on siellä sitä auttamassa tai se herää. Ilona! Missähän se Rami on? No kyllä se sieltä tulee. Ja hakee meidät sillä veneellä. No, sen olisi pitänyt kyllä tulla jo takas. Mitä jos sillä on sattunut jotain? No en mä kyllä usko. Ilona!
Siis tekö mut tuohon puuhun köykyttä? Pysy hullu kauempana, säkö Ilona veit? Mä oon vienyt yhtään ketään. Jos et huomannut, mä oon ollut kiinni tossa puussa. Sä upotit meidän veneen ja tongit meidän telttaa. En mä opettanut mitään venettä. Mä tulin itse pyytää apua. Apua? Niin. Meidän vene on joku päästänyt irti ja se on keskellä tuolla järveen. Mä tulin pyytää apua, että voitais soutaa se pois sieltä. Pudeta nyt se keppi ja rauhoitu. Mitä täällä tapahtuu? Maija, missä se ranta on, minkä te löysitte? Ihan tuossa lähellä. Miten niin? Missä Teemu on? No, se lähti etsiä kahta tai likkaa, mitkä ne näki samalla, kun ne tuli tänne. No, saitteko te soitettua apua? Ei sielläkään ollut kenttää. Musta tuntuu, että koko täällä saarella ei oo. Siis mistä likoista sä puhut? En minä tiedä. Ne näki Timon kanssa jotkut 2 soutuveneen jossain tuolla kaukana. Mitä jos ne päästi sen veneen karkuun? Mitä te nyt jostain likoista? Miksi ne olisi tehnyt mitään sellaista? Mutta se Teemu on kyllä vähän... Siinä on ehkä jotain epäilyttävää. Oli miten oli, mutta se ranta, missä se on, jos se vene on jätetty sinne? Jos me lähdetään Maijan kanssa katsomaan. Mä haluan lähteä kanssa, jos Teemu on jo sinne tullut. No ette varmana jätä mua yksin tänne. No, lähdetään me Miia kattoo. No niin, käykää te nopeasti. Jos niitä ei löydy, niin mietitään sitten mitä tehdään. Kato. Se on Ilona. Ota, mä käyn katsomassa. Tää on lukossa! Joku tulee tuolta. Kimmo! Tuu äkkiä tänne! Mitäs nyt? Onks tuolla jotain? Missä? Tuolla. Rannalla ei ollut ketään, ei edes venettä. On se jotain. Mitä sä katsotte? Nyt on kiire. Ei, onko se Rami? Hakekaa pyykkeitä ja kuivia vaatteita! Rami! Rami! Anta pyyhe. Missä vene on? Onneksi sä oot elossa. Mä en jaksa uida pidempään, mulla on pakko kääntyä ympäri. Nyt ei puuttuisi enää kuin Teemu. Missä Teemu on?
Täällä on kuulemma 200 retkeilijää, niin se lähti etsiä niiden venettä. Musta tuntuu, että mun on pakko lähteä etsiä sitä ennen kuin tulee pimeä. En mä lähde edes. Et varmana lähe. Sä oot ihan puhki. Ja sitä paitsi jonkun pitää jäädä muutenkin tänne odottaa, jos se Teemu tulee. Hei! Nyt game plani. Mia, jää sä leiriin. Jos kaikki muut mimit lähtee rantaa vasemmalle etsiin, mä lähden suoraan metsään. Mä jakson lähteä kyllä messiin. No sä lähdet tonne oikealle. Saanko pyytää, että jos vene näkyy, niin älä lähde uimaan. Tuut hakee meidät. Joo. Tulla tunnin päästä takas leiriin. Okei. Mia, laita tarpeeksi puita notskiin, niin me löydetään, jos tulee pimeä. Joo. Teemu! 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 Me tultiin etsiä sua! Ei me taideta pidemmälle päästä. No ei auta, kun palata takaisinpäin. Teemu! Ei ole ilmeisesti näkynyt ketään. Ei oo, ei. Miten te näin nopeasti jo tulitte? Umpikuja. Tuli sellainen kallion seinämä vastaan. Ei me päästy sitä puolta pidemmälle. Toivottavasti niitä muita onnistaisi vähän pahemmin edes. Mites sulla Kimmolla menee? No ne varmaan pitäisi tätä vielä sanoa, mutta me ollaan päätetty yrittää lasta. Mitä? Aivan mitä? Oikeesti? Aika ihanaa. Hei, onneksi olkoon. No ei se nyt ihan heti vielä tapahdu, mutta me ollaan silleen ajateltu. Mites sulla ja Teemulla meni eka yö? No, ihan rauhallisesti, vaikka jotain se vähän siinä yritti. Mutta oli kyllä ihana päästä sen kainaloon. Toki ei sun kainalossa mitään vikaa ole. Ihan hyvä, että et sä antanut sille heti. Hei, no mä en olekaan ihan samanlainen kuin sä kaiken rakkaudella siskoseni. Ai saatana. Ai. Missä helvetissä mä oikein oon? Laura. Mun pitäisi ehkä kertoa sulle yksi juttu. Hei, joku tulee. Wow. Minä se vaan. Säkään et löytänyt mitään. Vähän niinku. Mistä sä ton löysit? Tää oli polulla. Lähellä sitä mökkiä, mikä aiemmin löydettiin päivä. Rauhoitu! Mä tulin auttaa sua, mä tulin päästää sut pois täältä. Mä en halua sulle mitään pahaa. Päästä helvettiin täältä! Joo. Hei, tää voisi sattua vähän. On hiljaa. Missä Emma on? Emma pääsi karkuun. Roonit Emma takaisin leirissä. Nyt lähdetään johtiin. Ehkä se Teemu on vaan lähtenyt viettää iltaa niiden likkojen kanssa. No en mä usko. Ja mä ehkä vähän lupailin sille jotain sellaista. Niin ei sieltä sitä käyttämättä. Jos vaikka Rami on löytänyt sen.
Siitä ei ole saanut päästään lähteä enää uudestaan. Ei sitä olisi kukaan voinut estää. No, toivottavasti jääräpäin on vaan lähtenyt hakemaan taas sitä venettä. Rami tulee vaikka pääkainalosta takaisin. Hei kato, tuolla ranta! Hoitaako sä vielä hetki? Oota, kun ollaan tässä vähän aikaa. Ei pysy hereillä nyt! Ei oo enää kauaa. Joo. Me sä kattoo, onks Emma siellä? Tuutte sit auttaa mua. Emma, oot sä täällä? Tää ei tule mikään tasaisen kyyti, mutta koita kestää. Vittu kun sä painat! Herää! Tuolla on joku! Herää! Nyt! Pidotaanpa se oikeesti. Älä se saa mua enää! Kuuntele nyt, juokset sinne rantaan. Niin pitkään sä löydät kaikki mun kaverit. Ajuuks sä et pysähdy ennen? Mene! Ota tää! Juokse nyt! Noniin! Anna tulla hullu! Mä oon täällä! Mä en pelkää sua! Pelkääks sä meikäläistä? Mihin sä menit? Ilona juokse nyt! Pitäisikö mun lähteä etsimään sitä Ramia? No haloo, ei tuolla pimeässä nyt enää ketään löydä. No ehkä se on löytänyt Teemo, on mennyt se toiselle leirille odottamaan aamua, että löytää perille. Jos tuolla metässä on oikeesti joku, joka jahtaa meitä. Kulta rakas, älä jaksaa. No onhan tää vähän outoa. Ne on varmaan kahdestaan naurattamassa niitä mimmejä. Täh? No mietin nyt, 2 tuommoista pelimiestä saa hyvän tilaisuuden viettää yön tuommoisten muijien kanssa. En mä Ramista tiedä, mutta Teemu sanoi, että se tulee tänne takas. Ethän sitä edes tunne. Mä tunnen kyllä Ramin. En mä usko, että sitä ollaan tekisi. Niin, ethän säkään tekis niin Lauralle. No, oishan sekin nyt parempi ennemmin kuin joku sekopää olisi kaapannut ne. Kaapannut? Nyt oikeesti kaikkien pitää rauhoittua. Jos ei ne yön aikana ole tullut, niin lähdetään etsiä aamulla se toinen leiri ja katsotaan, onko se siellä. Mä en kyllä varmaan pysty nukkumaan. Mitä jos tänne hiippailee joku? Kuka tänne nyt hiippailis? No jokuhan sen veneenkin irti päästi. Se oli ehkä Teemu. Mut sähän sanoit, että se nukkuu koko yön. No en mä tiedä, mulla on semmonen mielikuva, että se kävi kusella tai jotain. Mitäs on päästänytkin sen veneen menemään? Minkä helvetin takia se niin tekisi? No niin kuin Maija sanoi, en mä tunne sitä, en mä tuntenut Eetuakaan. Hei, nyt lopetetaan tää vääntäminen. Jos me nukutaan vuoroissa. Mä voin vaikka aloittaa. En mä saa muutenkaan unta. No, jos mä tuon sit sun jälkeen. All right. Mä voin hoitaa Laurankin vuoron. Jaksat sä, rakas? Joo, ei mua edes väsytä. Mutta me hetkäs lepää ennen mun vuoro. Kiitos, sä oot ihana. Herätys. Jaksatko sä tulla vaihtoon? Onks pakko? No joo, mäkin kerkeen edes hetken nukkuu. Joo, mä menen ihan kohta.
Hei, nukahitko taas? Ei oikeesti. Teitä tulet sammu siellä. Okei. Mä meen. Mia. Teemu. Terve. Pakko myöntää, että kysyt jotain. Vetävän näköinen Mimmi. Tämä on itse asiassa, mä oon joskus saanut tämän mun siskolta. Se on sit julistettu siinä kohtaa. Teemu. Teemu. Teemu! Mitä sä huudat täällä? Shh, Mia. Se on ihan varmaan Teemu. Se on jossain tuolla yksin. Meidän pakko mennä kattoo. Ehkä se oli vaan unta. Täällä on ihan hiljasta. Ei, kuunnelkaa. Se on ihan varmasti Teemu. Eikä se ollut mikään uni. Lähdetään kattoo. Se tarina tästä saaresta taitaa olla totta. Lannat sen kotona. Eikä se halua meitä tänne. Nyt meidän tarvii mennä piiloon. Se hullu voi olla ilmassa vaan. Mennään. Miten te jaksatte? Oot sä nukkunut edes koko ajan? Mä nukun sit, kun päästään pois täältä. Mitä me tehdään sille Teemulle? Poliisit kyllä huolehtii siitä. Niinpä. Nyt vaan huolehditaan siitä, että miten me päästään pois täältä. Onhan se Rami vielä jossain tuolla. Meidän on lähdettävä etsiä jotain, kun päästään helvettiin täältä. Missä toinen leiri? Jos siellä on vielä se vene. Siellä mökissäkin voi olla vielä jotain. No, ihan sama minne mennään, mutta kuka ei lähde enää yksin minnekään. Kuuletteko te? Se on moottorin ääntä. Se tulee tuolta saaren toiselta puolelta. Nyt pitää lähteä nopeasti. Hei, ottakaa. Mitäs jos se ajakin tänne päin?
Se on ehtinyt mennä pois ennen kuin me kerätään toiselle puolelle. Ei. Mä tiedän mitä te aattelette, mutta me just sovittiin, että me pysytään yhdessä. Laura, nyt on pakko. Maija, tuu sä mun mukaan. Juostaan tonne kallioille. Kimmo, jää sä Lauran kanssa tähän. Tehkää iso nuotio, mistä tulee paljon savua, että näkyy. Joo, mä kerään sun. Olkaa varovaisia. Helvetti, tää näy mihinkään. Hae havuja jostain. Me ei tarvi nyt toimia nopeasti. Me tarvitaan kunnon savut, että se vene näkee meidän. Se hullu voi olla ihan missä vaan. Kyllä sä pärjäät. Mä tuun kohta perässä. Tuut sit nopeasti. Joo. Laura! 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 Eikä. Mä oon tässä. Laura, mä oon tässä. Mitä vittua sä oikein haluut meistä? Hei, kato, tuolla se menee. Voi vittu mikä urpo. Se vaan vilkutti takaisin. Hei, kokeillaan tätä. Pitää ne olla tissimiehiä. Lähdetään takaisin. Ehkä se tajuu niistä savumerkeistä tulla rantaa. Joo. Maija, mikä tossa on? Avaa se. Ilona Järvinen, 21-vuotias. Kato noita verijälkiäkin. Ne näyttää aika tuoreelta. Hei, nyt lähdetään äkkiä takaisin Kimmo ja Lauran luokse. Tuu, mennään. Laura! Kimmo! Missä ne on? Laura! Kimmo! Mitä helvettiä?
helvettiä me nyt tehdään? Rauhoituu. Sä oot tappanut Lauraa Kimmon. Ne olis muuten täällä näin, tossa olisi iso nuotio, toi olisi huomannut meidät, niin me oltais turvassa. Nytkin se tappaja varmaan odottaa tuolla, että koska saa tappaa meidät. Maija, toi panikointi ei nyt auta. Nyt kerätään meidän tavarat ja lähetään. Ei me voida tänne jäädä. Mennään etsiä se toinen leiri. Numeroon ei juuri nyt saada yhteyttä. Kontakt med numret ni har valt. No se on Timppa tässä, moro. Niin ei sitä mä vaan lähdin soittelemaan. Tuohan toi Teemu kuitanut tulevasta tänään yövuoroa. Mä en saa sitä puhelimella oikein kiinni. Just. No, eiköhän se sieltä sitten tuu. Sillä on varmaan puhelin mennyt taas paskaksi. Joo. No niinpä. No mut ei kai siinä. Hei, kiitti sulle ja... Juu, palataan. Noni, jes, moi. Tuu. Tää sen on oltava. Kato, toi venekki on ihan paskana. Ei helvetti. Toi teltta on ainakin ehjänä. Ei me voida tänne jäädä. Kuka ikin täällä onkaan, niin se tietää meidän leiripaikat. Hei, se umpikuja. Mikä? No se korkea kallion seinämä, mistä mä kerroin. Jos me päästään sinne, niin sieltä se ei varmasti löydä meitä. Okei, kerätään tarvittavat tavarat ja lähdetään. Hei, onks teillä mitään havaintoa Teemusta? Ei, mutta eikö sen kohta pitäisi tulla? No pitäis, mutta paljon miestä näyttää. Ettei se nyt vai sattunut mitään. Missä on sitten ollut? No siellä Tuomionsaarella. Se lähti se viime viikonlopun seurojen kanssa sinne. Siis niiden, ketkä istu tuossa terassilla. Niistä se yksi äijä kävi flirttailemassa mun kanssa. Se olisi halunnut viedä veneilemään. Joo, just ne. Luulet yksi siitä porukasta on joku sen saarella asuva hullun sukulainen. Luulisin, että kukaan ei meitä täältä löydä. No, tää on hyvä piilopaikka. Mua väsyttää ihan sairaasti, mutta en mä uskalla käydä nukkumaan. Hei, tehdään noista tölkeistä hälytin. Me kuullaan, jos joku tulee. No, onks meidän narua? On. No niin. Nyt me saadaan ainakin vähän aikaa päästä pakoon, jos tänne joku tulee. Maija, herää! Joku on tuolla vedessä. Äkkiä nyt joku tulee. Onko täällä ketään? Saiko tyttö? Tuosta vuotaa verta. Tuu tänne, niin koitetaan paikata sua. Siis, eikö sä oo se, kenen lompakka ja reppu me löydettiin? Joku hullu kaappasi mut sen mökille ja sitoi mut sinne. Se olisi varmaan tappanut mut sit joku jätkä tuli. Oliko se Teemu? Tiedättekö te, onko se kunnossa? Meidän pitää pian lähteä liikkeelle. Pakko löytää joku mahdollisuus, millä päästään pois täältä saarelta. Siellä. Meidän pitää hakea se pois.
nyt saada yhteyttä. Teemo! Pysy piilossa. Oi, rauhoitu. Mitä täällä on tapahtunut? Kaikki on kuollut. No, Jetti on siellä rannassa. Mene sinne. Oota Maijaa. Mä tuun perästä. Lupaatko? Mä lupaan. No, lähin tähtää. Mä tuun ihan kohta. Okei. Ei ole lähettävä täältä! Ei Maija vielä tule, ei voida jättää sitä tänne! Lopettaa, mitä sä teet? Haluatko, että mekin kuollaan tänne? No ei, mutta se on Maija! Nyt painutaan helvettiin täältä. Mia, mitä ihmettä täällä on tapahtunut? Miksi mun auto on täällä? Painu helvettiin täältä! Mia! Sä kusin vaan petit mua! Sä oot ymmärtänyt jotain ihan väärin. Mä näin teidän sessiot. Ei se ollut sitä, miltä se näytti. Anna nyt Sevin avaimet tänne. Se ja sun avaimet. No ota sarmi. Okei ne. Mia, oikeesti! Ja oikeesti. Mä kun luulen, että mulla Ramilla menee huonosti. Se on aina pitkillä työmatkoilla ja poissa kotoa ja väkisinkin vaan tulee mieleen, mitä kaikkea se voi tehdä mun selän takana. Me tossa itse asiassa vähän juteltiin Ramin kanssa, että kiinnostaisiko sua
tai totta kai kaikki teitä, niin lähtee pikkureissuun ensi viikolla. Mitäs sä menisit sillä viimeisellä tehdä? Jos lähettää ensi viikolla vähän veneillä. Mä oon joskus saanut tämän mun siskolta. On samanlaista. Se on kauan sitten kadonnut ja julistettu sitä kautta kuolleeksi. Luulet yksi siitä porukasta on joku sen saarella asuva hullu sukulainen. Laita se rasia pois. Ehkä se Teemu on vaan lähtenyt viettää iltaa niitten likkojen kanssa. Jos vaikka Rami on löytänyt sen. Teemo! Mä tultiin etsiä sua!